Se on hieno vuosi menossa ja ennen kaikkea OAJille, joka täyttää 40 vuotta. Ja 8.11. marraskuun perjantaina juhlistetaan Tampereen pakkahuoneella kaikki Pirkanmaan opettajat paikalle. Nähdään siellä myös maajonolla. Pidetään hauskaa. Perjantaina 8.11. mukana menossa myös allekirjoittaneen lisäksi opettaja taustan omaava kuumin tämänhetkinen coverbändi Bounce the Ramp. Taattuja hittejä luvassa. Luvassa myös ammattiyhdistysasiaa ja hyvää seurustelua ja pitkiä puuduttavia puheita. Illan kruunaa myös opettaja Verta Kangasalta Matti Helimo-yhtyeineen, joka esittää soloalbuminsa kappaleita pakkahuoneen lauteella.